Morjesta vaan kaikki, mä oon Färkku ja tällä videolla me vaihdetaan äänenvaimentimen villat. Ja meillä on tässä mallikappaleen tämmönen mopon, kaksitahtimopon äänenvaimenni. Eli on tosi yleistä, että näistä äänenvaimentimista ajan kanssa niin kuluu nämä villat. Tai ne öljyyntyy siten, että ne ei enää niin kuin paljon vaimenna sitä ääntä. Ja sen takia olisi tosi tärkeää, että näihin säännöllisesti vaihdetaan nämä villat, jotta se vaimentaa sitä ääntä jonkun verran se äänenvaimenni. Meillä on tosissaan tämmönen kaksitahtimalli. Tää on aika yleisen tyylinen tämmöisellä popniiteillä oleva. Tää hommahan alkaa sillä, että meidän pitää porata tästä jommasta kummasta päästä niin nämä popniitit auki. Ja me näytetään teille miten se homma tehdään. Eli siirrytään tonne niin sanotusti sorvin ääreen eli poran ääreen. No niin, ja nyt ollaan poraamassa näitä, niin hommahan alkaa sillä, että porataan noin vanhat popniitit auki. Tässä kohtaa tätä hommaa kannattaa olla hanskat kädessä, koska tää villa sotkee aika paljon ja tää jää kutisemaan joka paikkaan, joten älkää tehkö tätä olkkarin maton päällä. Ja sitten aletaan laittaa uusia villoja kehiin. Tässä kohtaa kannattaa muistaa, että kaikki se materiaali, mitä tuossa uudessa äänenvaimentimen villapakkauksessa tulee, ei ole tarkoitettu ängettäväksi sinne äänenvaimentimen sisään, joten laitetaan sellainen kivan näköinen pakka tohon ja leikataan sitten ylimääräinen pois. Ja sitten viimeisimpänä etetään oikeankokoiset popniitit, laitetaan popniitit paikalleen ja tuollaisella työkalulla leikataan ne popniitit sille, että ne pysyy paikallaan. No niin, ja nyt ollaan saatu villat vaihdettua tähän änkkään. Ja prosessihan on ihan sama nelitahtisissa ja kaksitahtisissa äänenvaimentimissa. Saattaa olla eroja, että joissain äänenvaimentimissa kenties nämä on niinku pulteilla avattavat. Tai sit joissain äänenvaimentimissa ei tarvi ollenkaan popniittien kanssa pelleillä. Mutta tää on hyvä tapa pitää naapurin rauha yllä, kun vaihtaa nämä villat säännöllisesti. Ja tää askarteluhetki oli tässä. Ihmeessä tilatkaa kanava, tykätkää videosta, jättäkää jotain kivaa kommenttia ja me nähdään seuraava askarteluvideon parissa.